Suomessa tarvitaan sellaista lainsäädäntöä, joka säilyttää luonnonvarat Suomessa, mutta pitää kanssa tasapainon talouden kanssa. Eli Suomen pitää olla kilpailukykyinen taloudessa, mutta myös luonnonvaroja pitää kunnioittaa ja luontoa ja ympäristöä. Kaivostoimintaan vaaditaan tarkkaa sääntelyä, koska meillä on ollut historiassa monia varoittavia esimerkkejä epäonnistuneesta kaivostoiminnasta. Tarvitaan pelisäännöt joltain korkeammalta taholta, mutta yksilölle pitää antaa paljon oikeuksia. Suomessa on onnistuttu mun mielestä metsätaloutta hoitaa hyvin. On saavutettu sellainen hyvä tasapaino noiden puiden kasvun ja toisaalta hakkuun välillä. Mun mielestä puita ei saa kaataa sen enempää kuin niitä kasvaa ja hirveä saa metsästää sen enempää kuin niitä syntyy. Nuorisolle pitäisi olla lisää tietoisuutta, koska tietoisuuden mukaan kiinnostus kasvaa. Kun kiinnostus kasvaa, niin halu vaikuttaa näihin asioihin lisääntyy ja sitä kautta päästään vaikuttaa asioihin enemmän. Nuoria pitäisi työllistää enemmän, ottaa just kesätöihin. Nuorten tietoisuus tulee koulusta. Eli hyvä vaihtoehto olisi lisätä kursseja kouluun liittyen ympäristöön.